Startoo. Jee. Let's go. Mitä tuo? En haluais pelata, saatana. Helvettikö oli hankala. Punch first. Ask questions while punching. Ima support. Support. No voi helvetti. Hei, 5 minuuttia lisää tähän, saatanaa. Oho, kävipäs vahin. Siellä on Vladimir Putin. Vladimirilla on Venäjän tehokkain tietokone. Ei saatana, kun hyvän näköistä. Kiitos vitusta. Ole hyvä. No me taas mitelles Blue silti. Vaikkei mulla ole tiimiä kautta. Ai sitä vittu, Mä olen chiksi enkä mikä vitu hyvään teki. Semmonen lulu. Pyöriikö tuo kauemmas mitä tuo? Siis tuo pommi. Se voi viskata aika pitkän matkan, mutta sinun pitää niinkö miettiä sitä pommin fysiikkaa, miten se pyörisi. Eikä tarvi. Dat physics. Explosive minefield. Se räjähtää ekkaan mihin jos on. No, Enää. Hei, mikä vittu tuolla? Aivan vitu nimba tuo vitu pommi. Ne purnasi flashit ja exhaustit molemmat. Okei, selitä tuo tuplaave. Minä nakkaan sen ja juoksen siihen, niin mie lennän vittu. Niin. Heittää sinua sekä vihollisia. Sä heität sen maahan, sit kun sä räjäytät sen, se räjähtää taimaltattuaan tai silloin kun sä painat tuplaveeta uudestaan, niin sinä tai joku vihollinen, joka seisoo sen päällä, lentää syrjään ja vihollinen tätä ottaa myös vähän damoikea, muistaakseni. Okei. Räjähä, saatana! Juokset Siis tänne. siksi pystyy loikkimaan sillä seinien yli ja niin edespäin. Jeaniki! Tavaksenko? No vittu pommi lähti saatana. Me mietin sitä tuplaveeta, miten vittu se. Ahaa! Me mietin että se posaa tän. No kyllä level ihan paskana tuota vastaan. Ai sillä voi nakata ylikin. Sillä voi nakata yli. Siihen voit piskaa se pommi pomppii niinku. Kuvittele miten pommi pomppisi. Okei vittu, pommihan pomppi. Eikä siinä vittuakaan. Eihän tämä vie edes mannaa tuo pommi vittu. Ei, sitä voi spämmiä aika paljon. Sittenkin meidän on sulle blue, niin se voi Luultais varnat ton puskaan. Tuossa puskassa on vardi. Onko tuo ulti globaali? Siksi ei, se on se on semmonen Pantheonin tyylinen. Se on aika pitkä, mutta ei globaali. Vittu väärä pommi saatana. Oot tullut babysittomia. Herra jumala mikä range. Aivan vitun nepi. Vittu toi ultille sähtää miljoonaa saa. Ulti on aika hassu joo. Se on just paras. Hiroshima. Tuleeko hakkaan paskaksi? Joo. Täällä on ihan vituusti trappeja, hyvin vittu. Everybody get up, it's time to slam now. We got the real jam going down. Welcome to the Space Jam. Here's your chance. Come on and slam, and welcome to the jam. Varastajapä kun nautilusta se tulee. Ei ole vitun kuollut. Minefield. Oi, riitti tappoonkin. Nää. Tää vielä... Herran jumala lulu! Menee vittuun omo flässäs. Mitä helvettiä? Tyhmä lukka, tapa itse saatana.
Lulu teki tuosta ihan saatana isoja ja melkein otin turpaankin. Huhhuh. No vittu tommosia tekee, ihme rotta saatana. Pitäis mennä navetan taakse ja ampua se. Sehän minun viviino vaan taskussa. Eikö kysy, eikö tässä kuollut semmonen? Eikä se eikä... Ai, Moro. Tää vielä tikky, tää on ihan uusi luotuvuus. Odottaako nyt asetetaan alusta tänne? Me vallaan, mä käyn varjamassa tossa kohtaisesti. Oi vittu! Vihaan tota saatanan tyhmää kissaa, varo tulee vastaan. No niin, nyt kuollaan sitten. Mut siksi ei koskaan pelata. tuo Vladimir oli kyllä hiukan retardi. Se Blue oli saapa. Joo, mennään hakkeen. Mulla on pommit märkänä vittu, if you know what I mean. Jeesus, meikä sai ihan alttia. Monta vardia tarvii yhteensä niin. Sen verran, ettei sitä kukaan pituu runkku vie. Joo, irti. Näin se kuoli. Juokse, 5 sekuntia hiili, ei pysty hiilaamaan. Loot kandidaale. Ota pommi saatana, ota pommi saatana. Hai! Tää alkaa nomilla hittingia. Vladimir. Hiili Ai, ai kun näin. Lannan. Alkaa. Oi, tosi kiinni. Oi näin. Ei se tuolla. Tuota se ei näe. Oi, Nyt se Vladi tulee kyllä midi. ei perkele, se on liukas. Ois täällä, tuukko hakemaan. Kyllähän me. Yksi lyönti tornista. Raiskaa se! Saatana, heitä banaani. En minä oo mikään kärry. Ja sitä paitsi se on niin satanan nopea, se bouncee kerran ja se on pois rangalta. No pikkulipai. Oi vittu. Oh! Edelleen. Oh! En autoista. Big place, vittu. Everybody get up, it's time to slam now. We got the real jam going down. Welcome to the Space Jam. Here's your chance, do your dance at the Space Jam. Alright. Ja saada huijana, kun nää liikkuu näin nopeasti. Nautiluskin mopot menee taas päälle kesken kombatin. Mitä vittua. Siinä ei ole 5 sekuntia, minä aikana se prokkaa sen movement speed. Perkele. Perkele! Väärä nappi saatan. Holy fucking shit. Siinä, oi vittu. Pomita joku. Mikä rukataan? Saatiin. Oi vittu, se lähti olemaan se. Voi perkele on. Aika tornin tähdet. Ei mennä perkele. Kato niitä haapunaa. Hei, mä pommi tuu. No joo, ihan vitun paskoja. Ai vittu. Vitun homo. Kuole synteihissä. Ai vittu. Lutka. No niin, ja sitten sieltä se vittu rankaisee vielä. Aivan uskomaton huolo. Missä se on? En Missä se on? Herra Jumala, täällähän on porukkaa. Ja ohi vittu. Perkele, lennä sinne, ei se on räjähtänyt jo. Kuole! Hyvä. Hieno koppi. Dankeschön. You're welcome. Vaikka siellä olisi kaikki. Vittu, vaikka siellä olisi kaikki. Okei, vittu pakenee. Tällä kertaa mie tapaan tuo vitu. Ai, vittu, se ei pomppinut. Midale. Se ei pomppinut. Pomp the system. Mie tapaan sen vitu vuoro. En mie tapaa sitä. Jumalauta tiimikaverit on fiidaa. Hei, meikällä on vasta 10 kuolemaa. Come on, mikä range tolla oikein on? Ainakin 100. Vittu, nyt vittu
pärähtää pentakillista. Tää käyttää jo kaikki ranneliikkeenkin vittu. Parametry hell. I'm gonna fuck you softly.